Jerusalemista sillaan ja mustia nakkeja grillaan. Ajan mun mummon pyörällä ja elän täällä syömällä. Jos oot lähes matkal, kannattaa harkit Jerusalemia, koska siellä on paljon rantaleijonia. Mun mummolla pättii ja se yrittää iskeä mustiin jätkii. Hotellis mä yövyn ja joku mun kebabit on syönyt. Mummo vaan baarissa bailaa ja mä sen vaatteita lainaan. Jerusalemin mäkkärissä syön ja teen samalla mun päivän työt. Jerusalemissa mä kaljolla dokasin ja annoin mummol $1. Mummo kävi kanusleikkauksissa, koska joku sen dekareita dissas. Jerusalemissa mummon kaa tanssin ja kilpailtiin, kumpi on vanhin. Mummo veti kalsarikännit, koska sillä oli korvissa nännit.